Ei heppäkään vielä, ei heppäkään. Virtoo pitäis olla lisää. Voi voi. Ei lähe. Ei varmasti lähe. Kun ei se lähde, niin ei se lähde. Joo, terve. Ajattelin, jos olisin saanut vaikka Valmetin käyntiin, ihan tälleen niinku, ihan semmonen näppäisyhomma vaan, niin olisi päässyt sitten tuohon klapiin hommiin. Meinasin, että tänään siirrän tuonne traktorin valmiiksi ja huomenna olisi sitten kun käydä julistamaan, mutta pieniä haasteita, teknisiä haasteita. Joo. Vähän laiskasti pyörii. Virtoahan tuohon pitäisi saada vähän runsaammin ehkä, jos meinais niin kuin näillä konsteilla saada sen tulille. En ole tosiaan kyllä nyt mitään niin kuin ajatellut, että nyt tästä käydään kantta purkamaan. Ennen kuin tuo rankalaja on tehty, niin se olisi nyt se että rankalaja on tehtävä klapeiksi ennen kuin käydään remontoimaan tätä konetta. Kannestahan on paljon tullut, että kansi on ja venttiilit on painunut ja näin. No niinhän sitä tietysti voisi olettaa. Mutta kun siinä on yksi, mikä sottii pikkusen niin kuin meikäläisen tai niin kuin niitä ajatuksia vastaan, on se, että se silloin edelliskesänä, niin kuin viime kesänähän nämä ongelmat oli jo, kun tämä käynnistettiin talven jälkeen. Ja edelliskesänä ja yleensä aina, tämä on niin kuin kesällä, tämä on toiminut hyvin. Tämä on lähtenyt hyvin käyntiin kesällä aina, ei mitään ongelmaa. Ja sitten kun se talve seisoi, niin sitten se olikin seuraavana kesänä niin vaikea saada käyntiin, eikä se siitä korjautuna. Jotta ihdestäänkö ne nyt painuu ne venttiilit sitten talven aikana? Niin kai ne on painunut sitten, kun se toimi siihen asti niin hyvin. Se tapahtui niin nopeasti se muutos. Minä ymmärrän, jos se olisi niin kuin pikkuhiljaa, mutta ei mähän mitään. Nyt on yritettävä virtoa vaan saada ja konetta käyntiin. Ai vitsi, kun soppaan kohilleen, niin kyllä lähtee. Voi. Tuolla alkaa olla sen verran kesyt jo nuo navat, jotta ei mennä oikein suohan niinku kohille, mutta ai, kyllä se siitä. Ei tule kesää tästä. Ai.
Valametti lähes käyntiin. Oi hyvänen aika. Tähän lähtee hyvin kun virtoa vaan saa, niin tämähän taitaa hyvinkin herkästi. Mun pitää vähän nyt tuolta pikkusen noita startin kaapeleita ja napoja vähän fiksailla, niin kyllä se siinä. Ja sitten kun venttiileistä puhutaan, että supsuttaa, niin on täällä tää. Siellä on pieni reikä. Otetaan valamettiin ulos. Käsjarru vielä ja eiköhän tuo jouva sammuttaa. Me luulen se ei ihan hirveästi kuitenkaan. Se muistaakseni ihan ei silloin täydellä teholla ladannut kun mitattiin sitä, niin tää pitää aina yöt pitää lattauksessa. No niin, saatiin myös ainakin pihalle. Se on edistystä jo. Se on valtava edistysaskel. Pieni askel koko maailmalle, mutta suuri askel Lasselle. On toinen GoPro sammutetta. Niin joo. Nyt. Tuossahan oli, niin kuin varmaan huomasitte, niin laiskastihan se pyöri. Se ei nimittäin varmasti ole nyt ennen tää akkukaan kyllä älyissä. En älynyt mitata jännitteitä tästä akusta ennen kuin kävi starttailemaan. Mutta silloin vähän aikaa kun olin starttailu, niin nehän oli jännitteet puhunut. Eihän siellä ollut ennen paljon mitään. Eikä sitten ollut ennen siinä vara-akussakaan, sekään ei välttämättä kovin älykäs. Mut sit kun sai tuon starttiboosterin ja sen sai kosketuksille. Ja sehän kun rävähti pyörimään, niin alkoi tapahtumaan. Ja valamettihan lähti käyntiin. Ja näähän kun on nyt ihan silloin kun jouduttiin sitä käynnistellä, näähän on ihan hapaan. No katsokin. Nythän tää paloo jo tääkin poikki tästä. Eli nyt mietin ihan ensimmäiseksi nyt semmosen operaation tähän, että me vaihan nuo kaapelit vaihdetaan tähän.
Nämä olisi ehjät. Sais hyvin kaikki kosketusta tieltä nämä. Ja sitten kun on rajusti virtoa riittävästi akuissa ja kaikissa, niin katsottaa vielä sitä käynnistyvyyttä, että onko se niinku ihan umpisurkea sittenkin. Jos se tuolle räväkemmin jaksas lähti pyörimään, että on virtoa, niin onko se oikeasti niin huono lähtemään käyntiin? Ja sitten jos se edelleen on niin huono, että kaapelit sullaa pallaa, niin sitähän me tehdään remontti. Mutta remonttia ei tehdä kyllä ennen kuin tää rankalajää on tieltä tuhottu. Tän kimppuun käyvää huomenna, jos vaan saadaan kone käyntiin. Eihän nyt pitkään tie. Kyllähän se nyt tietysti vähän hiastaa se, jotta me aina säkkiin tehdään noista, aina joutuu säkin vaihtamaan välillä, mutta sitten se helpottaa taas myöhemmin sitä hommaa, niitä ei tarvi, tai niihin kanssa ei tarvi puljata silleen, kun röykölle jos tekisi, niin sittenhän ne olisi sitä pinottavaa tai jotakin. Ainakaan tälle paikkoon oikein voi röykköä jättää kuivamaankaan. Siinä mielessä se säkki on hyvä. Ja sen takia en siis jontikalla pyöritä klapikonetta, kun siitäkin tuli kommentti, että miksi et pyöritä jontikalla, että pitäisi siellä valametilla pyöritä. No jontikalla nyt sattuu olemaan toisenlainen rooli tässä projektissa, niin. Jos tämä vaan saa käyntiin, niin jaksaahan tää nyt lapikonetta pyörittää. Ihan semmonen hyvä fiilis. Nimittäin pikkusen toivon kipinä jo tuossa jossain vaiheessa loppu. Me ajattelin, että me lähden traktorikauppaan ja remontoidaan tää jossain vaiheessa. Eipä tarvinnut lähteä, onneksi. No ei ehkä hirveästi ole väliä, onko tuo virta vielä vai ei. No mutta tää soopalla on nyt tässä. Me lähden käymään tuossa yhden toisen askareen suorittamassa välissä ja sitten jos on vielä iltoa, niin rapostellaan tätä kaapelia ja katsotaan, jos päästään huomenna sitten Klapiläjän kimppuun. Silloinhan oli tosiaan tarkoitus, minulla silloin jo yksi päivä, kun tästä näitä lumia otin, että mä olisin silloin käynnistellyt valamettia. Mutta siinä sitten vierähtikin aikaa ja me mennään sitten seuraavalle päivälle. Mutta sitten oli niin kaunista ja lämmintä ilmaa, piti laittaa taas asioita tärkeysjärjestykseen. Eli eläinten hoito meni edelle. Käytiin ne mehiläiset hoitamassa nyt sillä, että pääsevät nauttimaan keväästä. Ja tämä homma nyt vähän viivästyi, mutta tämä homma on viivästynyt niin paljon, että tämä ei ole enää ykköspäivistä kiinni. Katsotaan, jos huomenna päästään jatkamaan projektia. Mutta kiitoksia taas katselusta. Pistäkähän peukkua, jos tykkäsitte ja jos mitään mielen päällä, niin ei kun sinne kommenttikenttään. Palataan. Ei kun morjes.